Selvä, juu. No miltäs nyt tuntuu olla täällä? No, tuntuu aika kuumalta tällä hetkellä kyllä. Ai vitsi, vähän hienoa. Hiki vähän valuu täältä ja täältä ja täältä ja täältä. No niin, hienoa. Haluaisin uimaan, mutta en voi noiden helvetin punaisten lippujen takia mennä. Kyllä. Sun täytyy zoomat vähän tuohon punaiseen lippuun. Katsotaan. Mä zoomasin nyt tohon merirosvolaivaan. Missä? Jaa, onko tässä? Ja tossa tommonen joku kulahtanut. Terhi ei ole juttu tullut. Terhi lukee sinkkuelämää kirjaa. Hän viettää sinkkuelämää Alaniassa. Kyllä. Eilenkin oli mukavat Sinkkuelämät. tuolla Heikin baarissa. Vietät sinkkuelämää. Nimenomaan. Kuvaat vähän Kalea. Kauheat tyrskyt. Juu, tuolla on tuo Kale Kukkula. Se on rakennettu vuonna... Rakennettu! Valmistui vuonna 2007. Juu, se on aika uusi. Siellä pitäis mennä käymään. No niin. Oi kauheeta. Vesi tulee oikeasti tuohon. No kuvataan nyt sitten vielä. No terve sitten sinne Suomeen. Ai Moro. kattokaa nyt. No niin. Kuin lähellä se vesi tulee. Aurinkotuoli kastuu ja pojat lähtee siitä. Onneksi olkoon. Onneksi meillä on tämmöiset tuolit Joo, tässä. ne jo. Hei! Hei hei. Zoomataan vähän Raisaakin. Nää.